No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru 2 paikalla ja jatketaan Dreamfall Chapters, The Longest Journey, Book 2, Rebelsin parissa. Siis tää meni niinku, mä en edes reetannut tätä yhtään etukäteen, hienoa minä. Ja mitäs viime kerralla tapahtui itse asiassa? Joo, siis tämähän oli tämä terapiaskenaario, joka jäi. Vitsi nää huutaa jotenkin, mä en pysty taas keskittyä. Mä pitäisikö mun niinku vaan laskea omia ääniä tässä? Ehkä mä voisin tehdä sille. Laskekaa. Noin, nyt mä pystyn ajattelemaan itsekin. Niin, mitä mä toin puolesta? Niin, tää terapiaskenaario, joka itelleen aika kolahti aika isosti. Tosiaan siinä tuli vähän sellaista etiäistä ja sitten en sitä etiäistä kumminkaan niin sanotusti uskonut ja sitten puri vähän perseelle hommat, mutta ei se mitään. Ja viime kerralla tosiaan Resalla käytiin kanssa juttelemassa ja siinä tuli kommenteissakin puhuttiin, että ilmeisesti todella isoja tietyllä tavalla eroja voi olla tässä vaiheessa. Niin me tosiaan Resan kanssa on vielä suhde pystyssä, mutta ilmeisesti se voi olla ja tässäkin vaiheessa poikki, joka itse tuli. No, voisi sanoa vähän niinku yllätyksenäkin. Mutta me ollaan vissiin vähän niinku salapoliisi hommissa. Se oli se mikä tää tumma hipiäinen mies, mikä hänen nimensä nyt olikaan, joka oli tässä kampanjassa mukana, niin oli vissiin vähän löytänyt, että tällä, ketä he niin kuin edustavat, eli siis Joey ja hän mystinen henkilö, niin olisi vähän sellaista jotain epäilyttävää siellä taustalla. Ja meidän pitäisi vissiin vähän niin kuin olla salapoliisi hommissa. Me saatiin, vitsi kun ei muista nimiä. Mikä tän naisen nimi nyt oli, joka meidän pomo oli? Ei pysty muistamaan. Tässä on ollut Mass Effectia ja Game of Thronesia ja Witcheriäkin on tullut ja sitä on tullut paljon pelautua, niin ei oikein. Vähän meinaa aina unohtuu, mutta nimet, mutta ei se mitään. Anyway, saatiin sieltä pikkasen apuvälineitä tohon salapoliisi salakuuntelu, mikä juttu onkaan. Ja sitten tosiaan toi Hannah Strail, eli siis tää tyttö, jota se kiinalainen, tai itse se on tätä tuolla päin se vanha lady käski, että se pitäisi löytää se tyttö, niin nähtiin joku samanlaisella tuntomerkeillä, joka meni jonnekin ventteihin, mutta se olisi vähän niinku tossa objective, mutta musta tuntuu, että meidän nyt pääjuttu tällä hetkellä on toi data theft. Tap into wire singularities using your iris to download data. Mä en nyt niinku ihan tiedä, että how do I shoot web? Ja tässä ei oo kamera. Eli siis niinkun, mistä mä tiedän, että mitä ne on? Wire singularities. Vai siis tuleeks tässä, ilmoittaaks tää mulle nyt, että niinku, koska mä oon sellasen lähellä vai miten tää niinku käytännössä toimii? Ei mitään kärry. Mä en muista, oliks viime pelikerran lopussa, kun me toi saatiin, niin puhuuko se meidän työnantaja nyt siitä, että miten käytetään käytännössä. Mutta mun mielestä meillä ei ole niinku varsinaisesti mitään lokaatiotakaan, eikä niinku. Tätä on muuten hävinnyt se home. Eikö se ollut? Täällä on ventin näköinen juttu. Okei. Niin, meidän piti se joku työkalu vissiin nettiin. Olikohan näin? Joo. Miksi sä puhut? Maybe Crowboy can give me a layout of all the towers in Propast. Joo. There's no steam coming out of this vent. Tätä mä taisin ihmetellä aikaisemminkin, että tää niinkun Joeyn ääni on tosi hiljainen täällä niinkun, tai ihmettelydialogeissa niin sanotusti. Mä en itseasiassa tiedä, saisiko sitä jotenkin nostettua. Mulla on kaikki sadassa. Voisi itseasiassa melkein tehdä silleen, että yleensä mä teen vähän niinku tällaisen ratkaisun, eli dialogi on tärkein. Sitten tulee vähän niinku musiikki ja sitten niinku toi kaikki muu melkein. Kokeillaan, jos tää olisi vähän niinku parempi. Se on hyvä tässä vaiheessa. Niin tätä pelattu nyt jonkin aikaa. Saattaa olla parempi näin. Oi, puluja! Kyllä, kato. Uskomaton teknologia. Tää vähän niinku kodissa ne kalat, että ne lähtee karkuun, kun niitä päin tulee. Joo. Pitäisikö niitä torneja nyt sit kumminkin?
katella. Do you have a map of the vent towers in Propast? Say what now? You know, the striped towers with the steam coming out of them. They're all over the place. Hold your horses, cowgirl. Your request is being processed. Well, shucks, you're talking about the WPG. The W what now? The old wireless power grid, WPG. They shut that down years ago. The towers are still up, but they're inactive. So why is there smoke coming out of them? Oh, the steam's no mystery. That's just a side effect of opening a hole into the old Propast underground. If I were you, I'd be more curious about the towers that don't have steam coming out of them. Okay. Can you send me a map of Propast with all the WPG towers? Open a connection to Crowboy, partner. One tourist map of Propast coming right up. Okay. Don't be a stranger now, you hear? Eli me saatiin ihan nyt niin kuin rehellinen kartta kerrankin tälläkin alueella. Pitääks mun käyttää tätä jotenkin niinkun? Mira's app, a cloak and tracker. Iris, please activate Mira's cloak and turn on the data sniffer. Okei! Secret agent Zoe. I hate to admit it, but this is a bit exciting. Okay, Mira's calling. I just got a ping from your Iris. Your vitals look normal, so I'm guessing my software didn't cause any permanent neural damage. Yet. Oh, for God's sake! Here's what you need to know, Petal. This is not a magic wand. You can't just wave it around and... Well, actually, it is a magic wand. Once you activate it, it'll scan for hidden wire singularities. The closer you are to a secure access point, the stronger the signal. You'll receive visual and aural indicators. Once you're close enough, you can establish a direct link. Log in and start downloading your data. Don't stay too long in one spot. Use multiple access points, or the Syndicate sniffers could track you down. All set? Wait, I don't know if I can... Come back when you have the data, and I'll decrypt it for you. And remember, Kutria, if you get caught, we never fucking met. Mä nyt vähän kyllä pelottaa, että tässä voi oikeesti jäädä kiinni, mutta tota joo. Siis what? Mä pystyn liikkuun. Nyt mä pystyn liikkuun. Me totta voitais tehdä sillä, että me periaatteessa etsitään näitä molempia samalla. Koska tota... Crowboy's map of all the vent towers in Propast. Joo. Niin toi me ollaan tsekat... Siis oliks aurinko nyt se, missä me ollaan? Et josko meillä niinku tästä ihan takanakin joku? No siinähän tommonen on. Okei. Okay. Lämpenee itse asiassa toi... Toi. Kyllä tää on silti tosi hiljainen toi Zoin puhe täällä. Täällä. Ulkona. Okei, sitä tällä ei... Merkitsikö siinä oli muuten se koodi? Okei, tuohan on toi koodi mun mielestä. Toskin on koodi merkitty. Miksei tähän on merkitty nyt koodi, kun me kuitenkin katsottiin toi. No, en tiedä. Joo, täällä. Okei. Okay. Onko se tässä jopa niinkun se piste? Kyllä tää aika kovasti kyllä niinkun. I think those are meant to represent reaching for the sun or maybe playing basketball. One of the two. Se mun mielestä niinkun vähän tässä niinkun olis. Vai onko se mä nyt ihan väärässä? Katsotaan, laitetaan tänne päin vähän. Nyt vähenee. Suurenee. Joo. Ja tänne päin taisi mun mielestä kans hidastuu. Mä en niinku oikein tiedä, minkälaisia ne nyt on, mitä mä etin. Se tässä nyt vähän vaikeuttaa. Kyllä se niinku mun mielestä selkeästi suurin on tässä.
OCG commissioned that holosculptor from Emma de Freeker, which is just the weirdest coincidence. And then again, she is a really famous artist. Okei, nyt saatte sen pois. Mitäköhän nyt persettä? Mitäköhän nyt persettä? No täällä on ainakin tää Steam-juttu. Tai tää torni. Katellaan tätä. Katellaan ja kuunnellaan ja kosketellaan ja... Niin, eli onko se nyt sillä, että meitä kiinnostaa nimenomaan ne, jotka ei ole käytössä niin sanotusti. Okei. Yellow keyhead. Nice. Saatiin savekin siinä. Why be outside when you can be inside enjoying an infinite selection of dreams? Niin, toi on kyllä totta. Miksi olla ulkona, kun voit sisällä? Okei, okay, joo, eli tossa meillä on niinku joo. Mut toi oli käytössä, ei sen takia me ei saatu sitä. Joo. Mut tota yhtään en kyllä tiedä, että missä järjestyksessä tää ns niinku pitäis tehdä, et kumpi kantsis tehdä ensin. Sehän näissä aina vähän ongelma. Että tota, voiko tässä käydä silleen, että mä en kerkeä toista tehdä sen takia, että mä tein toisen ensin. Tota se tietysti vähän ongelma. Joo, mutta tää ei meitä vissiin kiinnosta, koska tää on käytössä. Joo. No mä nyt lähden tää päässä katsomaan vähän muuallekin. Koska mun mielestä nyt se on nimenomaan se juttu, että meidän pitää löytää monta näitä pisteitä, mihin me häkätään sitten, koska muuten meidät löydetään. Mä en tiedä, mitä toi nuoli tossa nyt niinku käytännössä niinku ohjaaksä meitä, että nyt käytännössä niinku jossain oikealla puolella on semmonen. Ollaanko me muuten menty ohi? No, mutta itse asiassa mentiin ohi, koska olen idiootti ja en muista katsoa. Takaisin! Niin tota, näyttäisikö toi nuoli niinku käytännössä missä on lähin? Niin, kun nyt se kääntyi äkkiä tonne oikealle ja nyt se niinku osoittaa. Se osoittaa tohon jostain syystä. Joo, mutta tätä taitaa käytös kans. There's a hum, like electrical circuitry. Joo. Mä en usko, että meidän tarvii näitä. Joo. Näitä tsekkailla. Katsotaanpas, missä se seuraava nyt on. Se on siis vähän niinku ton suoran päässä. Joo, tossa kohtaa se kääntyy, että nyt on tää puolella lähin. Joo. Ei siitä kyllä mun mielestä niinku ollut. Tai sit mä niinku ihan ymmärrä, että mitä mun pitää käännössä tehdä. Joo, se jossain tuolla. Käydään siellä, mutta katsotaan eka se tämä. Joo, tääkin taitaa olla käytössä. Joo. Joo, se sanoo ihan samat jutut noista. Siinä on eri koodi. Ja tuolla päässä on kaksi. Sitten mennään sinne, koska siellä vissiin meillä on tää... Se on jossain tuolla. Vai itse asiassa. Joo, nyt rupee lämpenee. Onko se jossain ylhäällä? Issi. Miten pääsen tonne ulos? Joo, siis toi nuoli osoittaa selkeästi niinku ylös. Onks mä edes niinku... Pääseeks bot? Täältä on tämmönen, joka on vissiin käytössä tämäkin. Joo. No, mitä sitten? Joo, siinä on taas tommonen. Mutta mä nyt vähän ihmetyttää, että pääseekö mukaan tonne? Vai onks tässä nyt joku puzzle-systeemi? Puzzle-systeemi, koska tota... Tässä mä jotenkin tuli vaan mieleen, että mä menen tähän hemmetin aluksen päältä tonne noin. Se olisi niinku jossain tuolla, ylhäällä. Mun mielestä tonne ei niinku kyllä pääse. Hei! Di-di-di-di! Se on auki. Se on auki. Mihin sä nyt piipität itse asiassa?
Siis se taas vähän niinku näyttää, että se olisi jossain ylhäällä. Mitähän persettä nyt? Eihän tuolla niinku oo mitään. Tai sit mä en oikeesti osaa tulkita tätä juttua. Mut toi hatchi oli auki, ja se tarkoittaa sitä, että me voitais melkein mennä ehkä sinne. Päästäänkö me sinne? Wow! Jumpscare! Mitä siinä lukee? Access key jotain. Jaa, päästäänkö me sinne? It's completely stuck. Aha. No, kyllähän sä et oot niin hoikas kunnossa, että kyllä sä siitä pääset. Mut joo, musta tuntuu, että nää liittyy nyt toisiinsa. Tai sitten ei. Aha. The tool used to unlock and open the hatches. Aa, joo, eli mun, joo. Mitä? Niin, aivan. Kyllä. Joo. Eli mä saan siihen, joo. Kyllä. Joo. Katsotaanpas. Eli siis... Tuolla on tolla, tossa oli tommonen, jota me ei saada enää auki, koska se on jumissa. Joo, pitäisikö me nyt ottaa tää venttihomma, koska me nyt... Eiks tästä mukaan pääse? Voi perse. Koska tätä musta tuntuu, että me ei... Tai mä en osaa. Te varmasti osaa sitten, mutta mä nyt en osaa tota oikein tota häkkerihommelia nyt oikein tehdä niinku. Pitäisikö me toi hänät hoitella tässä? Vai itse asiassa tonne kyllä varmaan pääsee tuolta ylhäältä. Persä, kun täällä on muuttunut tää layoutti, kun ei pääse joka paikkaan, minne pääsee alun perin. Ei oikein muista tätä uutta layouttia. Pitäisikö me nyt käydä katsoa kumminkin näitä, missä me ei olla vielä käyty. Eli me nyt ollaan tossa. Eli siellä olisi yksi ja tuolla olisi toinen. Eli täällä pitäisi olla tuolla lopussa, joo. Mutta se on kumminkin käytös. Ja musta tuntuu, että se ei niinku oo se juttu. Vai saanko mä niinku oikeesti avata näitä tota, mitkä on käytössä? Siinä on tommonen ja mulla on tommonen, eikä ookki. On. Ja jos mä laitan ton tohon, mulla on tollanen. Ja sit jos mä laitan sen tohon. Joo. Eli nimenomaan niitä, jotka ei oo käytössä. Jotka ei ole käytössä. Todennäköisesti meillä on jo toikin käytössä. Joo. Laitetaan nyt tää perhana vietä. Blablabla. Joo, mutta me nyt käytännössä tietää, mihin meidän pitää mennä. Eli, no meidät on nää kaksi kattomatta, mutta mun mielestä nää oli jo niitä. Itseasiassa nää kaikki kolme oli mun mielestä niitä, missä ei... ollu, tai mitkä ei ollut käytössä. Hello my friend, you're not in a rush, are you? Next time! Joo, toi taitaa osoittaa sinne, missä me äsken käytiin. Mutta tota, mennään tätä reittiä kumminkin ja katsotaan, päästäänkö me tähän, päästään. Katsotaan nää, jotka tulee vastaan, nää Steam-jukut. Mutta tota, ei nyt sinällään etitä. No siinähän onkin yksi, joka, onks toi nyt käytössä vai eikö se käytössä? Se on käytössä. Se ei oo käytössä. Se ei oo käytössä. Eli mä käytössä saisin tän auki. Cease and desist, citizen. Aha. You are about to commit an act of terrorism against government property. I've been authorized to use deadly force if you do not immediately cease and desist. Selvä. Eli ilmeisesti pitää olla sellainen mesta, jossa ei ole vahtimassa jo. Toki osoittaa tonne perhana vietä. Tää on paha, kun on kaksi hommaa ja tekee niinku molempia samaan aikaan, niin tuntuu, että tää ei niinku homma edistä. Mä nyt menen tonne ylös, koska mä oikeesti häiritsen, että miten tää toimii tää systeemi. Olenko idiootti vai enkö ole? No okei, siihen nyt varmaan kaikki tietää vastauksia, jotka on mun videoita kattonut, mutta tota... Nyt se niinku periaatteessa... There's an access point embedded in the base of the Wati logo.
makes sense. Okei. Mutta minkä helvetin takia mä en saanut sitä toista silloin? No ihan sama. Alright, let's do this. First account, logging in. Success. Great success. The first chunk of data. Oh shit, Cloak's given me a warning. I need to log out. Okay. Got 37%. Yeah, okay. I'll need to find another access point and use the second account. Yep. 37% eli haiskattais vähän, että kolme tota pointtia. 33han se nyt on suunnilleen, jos niin kuin olis tota kolmasosa. Joo. Taika, minkä takia? En mä tiedä. Koska se oli ihan selkeesti kans se juttu siinä. Samalla lailla kuin tossa toi, mutta tota... No, käytähän me varmaan uudestaan. Toi on käytössä. Joo. Se on todennäköisesti se, joka on ihan siellä päätyssä. Päätyssä. Shitbottikin näkee päässyt vauhtiin tossa. Missäs me nyt ollaan? Mä uskon, että... No itseasiassa tässäkään kyllä ei oo ketään mun mielestä. Siinä on toi eri. Eli... näin. Ja näin. Ja näin. Kyllä. Joo. Ollaanko me kuinka kaukana sieltä? Vitsi, kun mä en oikein... Mä mietin, että jos me otetaan noi datat nyt, niin sit meidän kumminkin pitää viedä ne vielä sinne... Oliko se Mira? Joten periaatteessa se olisi niinku puoliksi tehty silloin. Niin tota... No mut... Ihan sama, mennään tekee toi nyt. Perhana vietä, jos tässä oikeesti on väliä, missä järjestyksessä tän tekee. No, ei maha mitään. Valintoja. Valintoja. Toivon, että se ei ole niin, mutta... Joo. The girl I saw on the street. She's completely lost in dream time. Herätys. What do you want? Go away, I'm dreaming. Can you please disconnect from that thing and talk to me? I don't know you. Leave me alone. I need to get through to her somehow. It would help if I knew something about her relationship to Hannah. No, mistä minä saan informaatiota tähän asiaan? Oppa nyt rehellinen peli, hei. Vai onko tää sille, että koska niitä paikkoja oli monta, eli mä löydin sieltä tietoa ja mä tavallaan nyt jo vähän niinku, no, vois sanoa tuurilla tuli tänne oikeeseen paikkaan. Get out of here. I need to get through to him somehow. Mä uskon, että se on varmaan näin kyllä. Koska tota, mä just mietin, että mikä logiikka siinä periaatteessa on, että meillä on monta noita lokaatiota, mihin me päästään tuonne venteihin. Okei, voisihan se tietysti periaatteessa olla vaan silleen, että heh, tässä on näitä monta, että koitapas arvata, että mikä se nyt on se oikea, mutta mä en tiedä, olisiko siinä nyt hirveästi järkeä sinällä. Joo, no. Eli eikös tuolla päätyssä oli ainakin. Nihao vaan itsellesi. Ja tota täytyy sanoa tässäkin videossa taas, että nyt kun on... tossa tuli taas Telltalein peliä pelailtua, eli Game of Thronesin nelosepisodeja. Niin tota täytyy sanoa, että Telltale on alkanut maistumaan aika puulta, suoraan sanottuna. Ja tota, mulla ei oo tällaista muuten vielä, mä en pääse tonne. Niin alkat maistua vähän puulta, ja yksi iso syy siihen on esimerkiksi tämä peli. Myös Life is Strange, joka on nyt tullut tänä vuonna, niin tota, sekin on asia vaikuttanut, mutta siis tota, just että kun nää on perinteisten seikkailupelien tyylisiä, mutta kumminkin tuotu niin kuin 2010-luvulle, niin tota, nää jotenkin, näissä on sitä tietynlaista tutkimista ja pelattavuutta enemmän mitä Telltalein peleissä, jotka on käytännössä pelkkää dialogivalintaa nykyään.
Ja siinä ei tule tällaisia niin kuin rauhallisia tutkimushetkiä juuri ollenkaan. Jos tulee, niin on todella keskinkertaisesti tehty. I think those are meant to represent reaching for the sun, niin, or maybe playing basketball. Tosi mukava, että on, löytyy myös niin kuin eri vaihtoehtoja. Siis se on toi! Voi idiootti! Minä kannattaisi siis joskus katsella vähän ylemmäs. Teekö sä nyt jotain sitä asiaa? Here we go again. Logging in. Downloading. Nyt on niinku kuvakulma kohdilla. Ei oo mun vika, vaan pelin vika. Joo. Eli yksi vielä. Mutta tota... Olikos täällä nyt se ventti? Se oli tossa. Joo, ja tohon meillä löytyy. Löytyy access pointti. Se voi olla kyllä, että meidän pitää sitä vartijakin jotenkin harhauttaa, että siinä on joku puslityylinen. Puslityylinen. Onks meillä on oikea mun mielestä? Mitä? Joo. Mä ajattelin, että miten sä nyt rupee ilmoittaa siinä. The tool fits the lock, but it won't budge. I think the hatch is welded shut. Welded shut? Aha. Vai onks se nyt sittenkin silleen, että me päästään vaan sinne yhteen? Mut miten ne helvetissä me saadaan se... Se informaatio. Learn more about Hannah from Abby. Niin. Siis Abby oli se tyttö, joka me löydettiin. Mut niin kun... No, ei sitä Steam layoutti. En kyllä tiedä. Wow! Mikä graafinen buki. Mut se on edelleenkin tää, mitä me halutaan täällä, niin se on tuolla jossain ylhäällä. Joten me nyt ollaan itseasiassa vähän niinkuin... Turpa kiinni. Vaikka et puhutkin ihan asiaa, mutta turpa kiinni siltä. Puhut vähän, mutta asiaa. Mä en itseasiassa tiedä, pääseekö tonne ylös enää muualla, kun täältä on yhtä reittiä. Se voi olla, et ei pääse. Mutta tota, mä nyt en kyllä tosiaan ihan tiedä, että mikä... Mitä sinne venttitytölle nyt pitää oikein tehdä? Mutta jos me nyt hoidetaan sitten kumpi... Tää on niinku hirveetä hyppimistä. Mä jossain vaiheessa sanoin, että joo, nyt tehdään tää ensin ja sitten 2 minuuttia. Ei kun tehdäänkin tää ensin. Ei kun tehdään tää nyt sit kumminkin ensin. No kunhan nyt edetään ainakin jommassa kummassa, niin silloin mä oon ihan tyytyväinen. Eli se on tuolla toisella puolella. Joo, se on tuolla jossain. Tuolla jossain. Joo, nyt näyttää aika mukavasti suoraan eteenpäin. Tulekaa pip. Tämä oviko! There's a live access point inside. Weird. I haven't ever seen anyone use this lab. Okei. Last one. I'm getting paranoid about warning signals going off somewhere. 97%, 98%. Oh, that's it. That's all of it. Yay, Zoe. Yay, Zoe. Shit. It's encrypted, just like Mira said it would be. Well, I don't have a choice. I'll have to go back to see Mira. Yeah. Bring the data to Mira for decryption. Näin se on nähtävä. Painan tossa oikeita hiiren näppäitä niinku, nyt kun sitä Witcheria on tullut pelailtua, niin vähän niinku Witcher-sensejä yritin käyttää, että onko täällä jotain tutkittavaa vielä. Ei tai Zoeilla, vaikka oikein kyvykäs nainen onkin, niin ihan sellaisia taitoja olla. Constantine Wolfe envisions himself a back-to-basics father figure for a united Europe, embracing traditional values and ethnic purity. I've heard that particular pitch before. Joo.